Menotti, ei hätä, ei minusta pysty, noniin, ja Menotti. Ei, Miisa valmiina. Noniin, hyvä Miisa, anna mennä vaan. Noniin, siitä lähtee. Ai, tavallaan, itse askelee tätä savetoja ja kaikkia muita. Joo, anta mennä vaan täysillä, hyvin menee. Hyvä latu. Ei yhtä kaatumista vielä. No niin, sopiiko niin, ettei tuhoja metsässä tehdä? No niin, hyvä juttu. No niin, Sopi lähtee. Sopi keskittyy. Katsoo kahdeta, ja sieltä hän lähti. Ei, onpas hurja meininki. Hyvä Sopi. Sopi. Ja sanokkas, siellä mennäänkin lujaa. Sopi, 3-8. 44 keskittyy. Ei ole mitään hätää vielä. Katse on tuolla noin 130 kilometrin päästä. Käynnittää sen. Noniin, valmiina. Noniin, ja nyt lähti. Onpas kova meininki.